Siis aurinkorasva ihan ehdoton tällä reissulla. Niin se laitetaan heti aamusta, niin se lähtee vaikuttamaan koko päiväksi. Joo, eli video. Meikäläisen aamurutiinit. Aamupala käytiin syömässä tuossa. Aurinkorasva lisättiin. Niin nyt laitetaan sitten uudet lenkki tuossa jalakkaan. Ostin tämmöset tuossa eilen. Aika hyvä olosta oli eilen. Kävelin 18 kilometriä. Mutta nyt lähdetään sitten, kun tossu on jalassa, niin lenkille. Joo. Ensimmäinen kilometri takana. Vettä ei nyt ole paljon mukaan, kun sehän on paino. Niin kuin on myös tämä, millä kuvaan, niin tääkin on paino. On aggressiivinen keli lenkkeillä. 30 astetta. Ei muuta kuin hanaa. Mutta hyvän näköistä lenkkimaasta. Ekat kilometrit takana, tai siis eka ja 2,5 kilometriä takana. Lähdin reviittelemään tänne. 13 minuuttia, 2,5 kilometriä. Nyt pitäisi käynnistellä vielä vähän hannaa ja sitten mietitään tuolla jossakin kohti käynnyskohta. Vittu mikä keli. No ei se mitään, hana. Joo. Aivan turkoosia vettä. Käy vähän pulahtamassa, kun päästään vaan yli tästä. Tää syö vauhtia kyllä pois lenkistä, mutta ei auta. Mukava käy pulahtaa. Aamulenki takaa, niin otetaan pikku välipulaus lenkillä. On hyvinkin vaan näköistä. Sitä ei kyllä just rantoja pitkin vähän matkaa vielä. Kengät pois jalasta ja välipulaus ja sitten jatketaan lenkkiä. On kuumuvet. Tää rantaviiva tuossa vähän juoksetelin, niin odotte kyllä meidän asfaltitien kautta. Tuo upottaa niin paljon tuo kivi juttu tossa. On se herralle kiitos, että selvisin takaisin hotelle. Huhhuh, mikä suoritus. Ei hitto. Ei sen näkeen lukkoakaan auki, kun on ihan pois. Ei hitto viekö. Ei kyllä saisi tälleen näin kuvassa kuumuissa vettä. Mutta... Ai vittu! Ah, nyt paloi ihokin saatu. Ei vittu, oli kuumampi. Nyt se on. Siis kaatokkaan hyvät ihmiset, kuinka punainen meikäläisen nassu on. Ei mitään, tänne juosta. Voin sanoa, että pikkusen poltettiin kaloreita tänne. Meikän kroppa on ihan vitsimärke. Tuo ilmalämpöpumppu, niin on ihan. Voin sanoa, että tuntuu ihan nyt. Nyt ei muuta kuin uimaan ja vähän vielä 60 punnerusta on tänne ja 60 vatsa. Hanaa. Jotkin sanoo, että älä reina lomalla, mutta minäkään en varsinaisesti reina. Eihän tää ole multa reinaamista. Mä aina autin reinaamisesta ja pienistä urheilusta, niin tää on enemmänkin semmoista pientä urheilua. Toki nyt oli tavoite tänään, että 5,5 kilometriä menee 1,5 tuntia. Sehän petästi, mutta on minä sen näköinenkin. Vitsi. Voin sanoa, että vähän tuli semmonen peleko tuossa loppumatkasta, että jos uuahankin sinne, niin kuka tulee auttamaan. Ja tuossa hietikolla kun juoksin välillä, niin on se kyllä, kun se uppoo se jalaka, niin on se rankka. Mutta kovin lenkki, mitä on tehnyt tälle kauelle. Mä en varsinainen juoksija ole, niin kuin moni tietää, että salillahan minä käyn nimeksi.